Oppitunti 1. Seurantaviestintä. Anna minun kerätä numerot ja palaan asiaan pian. Kuulostaa hyvältä. Arvostan, että käytät aikaa tehdäksesi sen. Tietenkin. Haluan varmistaa, että teimme parhaan mahdollisen päätöksen. Se on fiksu lähestymistapa. Kaiken tiedon saaminen auttaa paljon. Lopuksi haluaisin tietää, tarvitsetko minulta jotain muuta? Kyllä, jos voisit tarkistaa toimitusaikataulut, siitä olisi apua. Täysin. Otan sen varmasti mukaan seurantaan. Kiitos. Tunnen itseni varmemmaksi kaiken tämän tiedon kanssa. Olen iloinen kuullessani sen. Varmistetaan, että olemme hyvin valmistautuneita. Oppitunti 2. Rannikkokulttuuri. On kalastajakyliä ympäri rannikkoa, se on aika viehättävä. Se kuulostaa kauniilta. Rakastan rannikkoyhteisöjen viehätystä. Kyllä, ja myös maanviljely on tärkeää alueella, erityisesti paikallistalouden kannalta. Todella. En tiennyt sitä. Millaista viljelyä he tekevät? He kasvattavat erilaisia viljelykasveja, mukaan lukien hedelmät ja vihannekset. Se on mielenkiintoista. Lyön vetoa, että paikalliset markkinat ovat eloisia ja värikkäitä. Täysin. Alueen tuoretuotteet houkuttelevat vierailijoita. Se kuulostaa upealta paikalta kokea paikallista kulttuuria. Se todella on. Siellä voi oppia paljon yhteisöstä. Oppitunti 3. Luonnon vaikutus. Se on hyvä pointti. Luonnon inspiroimaat elementit voivat lisätä rauhallisuuden tunnetta mihin tahansa tilaan. Olen täysin samaa mieltä. Ulkoilu sisälle voi olla niin rauhoittavaa. Kyllä, ja se luo yhteyden luontoon, jota monet ihmiset kaipaavat. Täsmälleen. Kasvit ja luonnonmateriaalit voivat todella muuttaa huoneen. Oletko kokeillut sisällyttää kotiisi luonnollisia elementtejä? Kyllä. Minulla on muutama kasvi, jotka todella elävöittävät olohuonettani. Se on upeaa. Olen kuullut, että kasvit voivat myös parantaa ilmanlaatua. He tekevät. Lisäksi ne lisäävät tilaan eloisuutta ja väriä. Minunkin on ehkä hankittava jotain omalle paikkalleni. Oppitunti 4. Matkatoiveet. No, haluan tutustua uuteen kaupunkiin ja rentoutua kauniilla rannalla. Se kuulostaa täydelliseltä pakopaikalta. Onko sinulla mielessä jokin tietty kohde? Harkitsen jonnekin trooppista, ehkä myös rikasta kulttuuria tutkittavana. Se olisi hämmästyttävää. Seikkailun ja rentoutumisen yhdistäminen on molempien maailmojen parasta. Täsmälleen. Haluan myös kokea paikallista ruokaa ja toimintaa. Oletko miettinyt, kuinka kauan haluaisit jäädä? Ajattelen viikkoa, sen pitäisi antaa minulle tarpeeksi aikaa nauttia kaikesta. Tuo kuulostaa ihanteelliselta. Sinulla on runsaasti aikaa rentoutua ja tutkia. En malta odottaa, että pääsen suunnittelemaan tätä matkaa. Oppitunti 5. Aamukävelyt. Tuo puisto kuulostaa täydelliseltä aamukävelyyn,
Nautin todella päivän aloittamisesta ulkona. Täysin. Raitis ilma ja maisemat voivat todella antaa positiivisen sävyn päivälle. Olen samaa mieltä. Pitäisikö meidän mennä joskus yhdessä? Kyllä, tykkäisin siitä. Se tekisi kokemuksesta vieläkin nautittavamman. Ehkä voimme tutkia erilaisia polkuja joka kerta kun kuljemme. Se kuulostaa hauskalta idealta. Se pitää asiat mielenkiintoisena. Lisäksi voimme motivoida toisiamme pysymään siinä. Täsmälleen. Kävelykaverin saaminen ratkaisee kaiken. Suunnitellaan sitten ensi viikon alkuun. Oppitunti 6. Liikkuminen. Muistomerkille pääset taksilla tai julkisilla kulkuvälineillä. Kuulostaa kätevältä. Onko joukkoliikenne helppokulkuinen? Kyllä, se on melko helppokäyttöinen, varsinkin englanninkielisten kylttien kanssa. Se on hyvä tietää. Nyt tuntuu mukavammalta käyttää sitä. Lisäksi se on loistava tapa nähdä enemmän kaupunkia matkoilla. Olen samaa mieltä. Tykkään seurata paikallista elämäntapaa työmatkojen aikana. Täsmälleen. Se lisää yleistä kokemusta uudessa paikassa vierailusta. Pitäisikö meidän etsiä parhaat reitit ennen lähtöä? Ehdottomasti. Ennakkosuunnittelu voi säästää aikaa ja stressiä. Oppitunti 7. Säätarkastus. Ehdottomasti. Muuten, oletko jo katsonut huomisen sään? Ei, minulla ei ole ollut mahdollisuutta. Pitäisikö sataa? Kuulin, että siellä saattaa olla suihkua, joten on hyvä tarkistaa. Se olisi hyödyllistä tietoa. Meidän on ehkä mukautettava suunnitelmiamme. Täsmälleen. Aina on parempi varautua muuttuviin sääolosuhteisiin. Pitäisikö meidän pakata sateenvarjot varmuuden vuoksi? Kyllä, se on mielestäni fiksu idea. Parempi katsoa kuin katua. Samaa mieltä. Varmaan otan omani mukaan. Hienoa. Toivotaan kuitenkin selkeää taivasta. Oppitunti 8. Sairaalakäynti. Minulla on huomenna matka sairaalaan. Minun täytyy saada risat irti. Voi ei. Se kuulostaa vähän pelottavalta. Oletko hermostunut? Vähän, mutta tiedän, että se on yleinen menettely. Se on totta. Monet ihmiset ovat tehneet sen ilman ongelmia. Täsmälleen. Haluan vain varmistaa, että kaikki menee hyvin. Ymmärrän. Onko sinulla joku, joka vie sinut? Kyllä, perheeni on tukenani. Se on hienoa. Tuen saaminen on suuri ero. Toivottavasti pääsen pian takaisin jaloilleni. Oppitunti 9. Julkisen seremonian liput. Tarkoitus oli vähän lippuja. Nämä liput annettiin ihmisille, jotka osallistuivat julkiseen seremoniaan. Se on mielenkiintoista. Millainen seremonia se oli? Se oli yhteisön saavutusten ja virstanpylväiden juhla. Se kuulostaa merkitykselliseltä. Oliko kaikilla mahdollisuus osallistua? Kyllä,
liput antoivat ihmisille mahdollisuuden osallistua ja nauttia juhlista. Rakastan tällaisia tapahtumia. Ne todella yhdistävät ihmisiä. Täsmälleen. Se lisää yhteisöllisyyden ja ylpeyden tunnetta. Oliko jotain erityistä toimintaa tai esityksiä? Kyllä, siellä oli puheita, musiikkia ja jopa joitain paikallisia ruokakojuja. Oppitunti 10. Kynsien pureskelutapa. En tiedä, lopettaako veljeni koskaan kynsien pureskelun. Siitä voi olla vaikea päästä eroon. Haluaako hän lopettaa? Hän tekee, mutta näyttää siltä, että hän kamppailee sen kanssa joka vuosi. Voin kuvitella. Se on usein helpommin sanottu kuin tehty. Joka tammikuussa hän aikoo lopettaa, mutta se ei koskaan kestä kauan. On mielenkiintoista, kuinka tavat voivat olla niin pysyviä. Kyllä, ja joskus muutos vaatii enemmän kuin tahdonvoimaa. Ehkä hän voisi kokeilla joitain tekniikoita auttaakseen häntä lopettamaan. Se on hyvä idea. Positiivinen vahvistus saattaa toimia hänelle. Oppitunti 11. Uuden uunin ostaminen. No, ostin äskettäin uuden uunin tehokkuudestaan tunnetulta merkiltä. Se on jännittävää. Mitä ominaisuuksia siinä on? Siinä on itsepuhdistuva vaihtoehto ja erilaisia keittotiloja. Ne ovat mahtavia ominaisuuksia. Sen täytyy helpottaa ruoanlaittoa. Kyllä, ja se lämpenee nopeasti, mikä on valtava ajansäästö. Ymmärrän, miksi valitsit tämän merkin. Tehokkuus on keittiössä avainasemassa. Täsmälleen. Haluan käyttää vähemmän aikaa ruoanlaittoon ja enemmän aikaa aterioiden nauttimiseen. Oletko jo kokeillut uusia reseptejä sen kanssa? Ei vielä, mutta odotan innolla, että pääsen pian kokeilemaan. Oppitunti 12. Yhteisön osallistuminen. Viimeisen 20 vuoden aikana olemme todella olleet yhteisössä alusta alkaen. Se on vaikuttavaa. Se osoittaa vahvaa sitoutumista paikalliseen kehitykseen. Täysin. Mutta olimmeko olleet valmiita haasteisiin matkan varrella? Se on hyvä kysymys. Se on usein paljon monimutkaisempi kuin miltä näyttää. Kyllä, ilmaus, liian yksinkertainen, ei usein kuvaa todellisuutta. Täsmälleen. Yhteisötyö vaatii paljon omistautumista ja sopeutumiskykyä. Oletko nähnyt mitään erityisiä muutoksia yhteisössä tuona aikana? Kyllä, monia parannuksia on tehty, mutta haasteita on edelleen. Se on jatkuva matka, eikö? Oppitunti 13. Työn vaatimukset. Mitkä ovat tämän viran vaatimukset? Vahvat vuorovaikutustaidot ja kokemus ovat välttämättömiä. Tuossa on järkeä. Viestintä on avainasemassa missä tahansa roolissa. Täysin. Se on tärkeää tiimityölle ja yhteistyölle. Tarvitsevatko he myös erityistä pätevyyttä? Kyllä, myös asiaan kuuluvat tutkinnot tai todistukset voivat olla tärkeitä. Minä näen. On hyvä tietää, mihin varautua. Varmasti. Oikeilla taidoilla voi olla suuri ero.
Ajatteletko hakevasi vastaavaan tehtävään? Oppitunti 14. Illallissuunnitelmat. Pitäisikö minun muuten tehdä? Ehkä pahdettua kasvispastaa ja tuoretta salaattia. Se kuulostaa herkulliselta. Pahdetut vihannekset lisäävät niin upeaa makua. Olen samaa mieltä. Lisäksi se on terveellinen vaihtoehto, joka on helppo valmistaa. Kyllä, ja voit muokata sitä kaikilla käsilläsi olevilla kasviksilla. Täsmälleen. Se on loistava tapa käyttää ylijäämät. Aiotteko lisätä erityisiä kastikkeita tai mausteita? Ajattelen valkosipuli-yrttikastiketta makujen parantamiseksi. Nam. Se todella kohottaa ruokaa. En malta odottaa, että pääsen kokeilemaan sitä. Oppitunti 15. Tavaroiden lainaus. Jos haluat joskus lainata työkalujani, tietysti ole varovainen niiden kanssa. Kiitos. Arvostan sitä. Mitä työkaluja sinulla on? Minulla on pora, muutamia jakoavaimia ja hiomakone. Ne ovat kaikki hyvässä kunnossa. Se on täydellinen. Voisin käyttää poraa joihinkin mielessäni oleviin kotiprojekteihin. Muista vain palauttaa ne samassa kunnossa, kiitos. Täysin. Pidän heistä hyvää huolta. Kuinka pitkäksi aikaa voin lainata niitä? Viikon pitäisi olla hyvä. Jos tarvitset lisää aikaa, kerro minulle. Kuulostaa hyvältä. Varmistan, että saan projektini nopeasti päätökseen. En malta odottaa, että näen mitä luot. Oppitunti 16. Health Focus. Hei, kuinka voit? Kuulin, että olet keskittynyt terveyteen. Voin hyvin, kiitos. Kyllä, olen yrittänyt syödä paremmin ja harjoitella säännöllisesti. Se on upeaa. Mitä muutoksia olet tehnyt tähän mennessä? Olen alkanut valmistaa ruokaa ja käydä aamulla lenkillä. Se kuulostaa hienolta. Ruoanlaitto voi säästää paljon aikaa viikon aikana. Täsmälleen. Se auttaa minua pysymään terveellisen ruokavalion tavoitteissani. Nautitko juoksemisesta? Olen. Se puhdistaa mielen ja lisää energiaa päivään. Se on mahtavaa. Jatka samaan malliin, kuulostaa siltä, että olet oikeilla jäljillä. Oppitunti 17. Turvallisia matkoja. Meillä on ilo auttaa sinua. Turvallista matkaa ja kerro meille, jos tarvitset muuta. Kiitos. Arvostan todella kaikkea apuasi. Tietenkin. Haluamme varmistaa, että sinusta pidetään hyvää huolta. Se merkitsee minulle paljon. Pitäisikö minun mielestänne pakata jotain erityistä? Suosittelen tarkistamaan sään ennen lähtöä. Hieno idea. Varmistan, että teen sen. Ja älä unohda ottaa mukaan tarvittavia asiakirjoja. Kyllä, tarkistan passin ja liput uudelleen. Täydellinen. Turvallisia matkoja, enkä malta odottaa kuulevani matkastasi. Oppitunti 18. Markkinatutkimus. Täysin. Meidän pitäisi tehdä markkinatutkimusta saadaksemme paremman käsityksen asiakkaiden tarpeista.
Se on fiksu liike. Mihin erityisalueisiin meidän tulisi keskittyä? Mielestäni meidän pitäisi tarkastella asiakkaiden mieltymyksiä ja ostotottumuksia. Kyllä, yleisömme ymmärtäminen auttaa meitä luomaan parempia tuotteita. Täsmälleen. On tärkeää tietää, mitä he arvostavat eniten. Pitäisikö meidän lähettää kyselyjä vai tehdä haastatteluja? Molempien yhdistelmä voisi tarjota kattavan kuvan. Kuulostaa vahvalta suunnitelmalta. Aloitetaan kysymysten laatiminen. Odotan innolla, mitä oivalluksia voimme kerätä. Oppitunti 19. Matkan suunnittelu. Hei! Oletko harkinnut matkan suunnittelua lähiaikoina? Kyllä, olen halunnut tutustua uusiin paikkoihin. Se kuulostaa jännittävältä. Onko sinulla päämäärä mielessä? Harkitsen muutamia vaihtoehtoja, ehkä jossain trooppisessa. Trooppinen kuulostaa uskomattomalta. Mikä noissa paikoissa viehättää? Rakastan rantoja ja mahdollisuutta kokea erilaisia kulttuureja. Se on loistava syy. Oletko matkustanut paljon trooppisissa paikoissa aiemmin? Ei niin paljon kuin haluaisin, joten tämä olisi hieno seikkailu. Mietitään yhdessä joitain vaihtoehtoja. Oppitunti 20. Toimistovaatimukset. Minulla on tietoja, joita toimiston ihmiset tarvitsevat. Se on hyvä kuulla. Mitä ne vaativat? Sinun täytyy joskus käydä toimistolla kerätäksesi kaikki tarvittavat tiedot. Tuossa on järkeä. Tietojen saaminen henkilökohtaisesti on usein helpompaa. Täsmälleen. Kasvokkain tapaamiset voivat selventää monia asioita nopeasti. Pitäisikö minun valmistautua siihen vierailuun? Kyllä, ota mukaan luettelo kysymyksistä varmistaaksesi, että katat kaiken. Hei on. Kuulostaa tuottavalta tapaamiselta edessä. Ehdottomasti. Olen varma, että keräät kaikki tarvitsemasi tiedot. Oppitunti 20. Ura-asetukset. Mitä pidät urastasi? Olen avoin eri toimialoille, mutta mielessäni on muutama suosikki. Se on hieno lähestymistapa. Mitä toimialoja harkitset? Olen erityisen kiinnostunut tekniikasta ja terveydenhuollosta. Molemmat ovat nopeasti kasvavia aloja. Mikä sinua niissä viehättää? Rakastan sitä, kuinka teknologia voi parantaa elämää, ja terveydenhuolto on aina välttämätöntä. Täysin. On palkitsevaa työskennellä alueella, joilla on merkitystä. Kyllä, haluan tuntea olevani tyytyväinen uravalintoihini. Se on viisas näkökulma. Jatka näiden vaihtoehtojen tutkimista. Oppitunti 22. Ruokailutottumukset. Tiedätkö, hän tulee yleensä takaisin vatsakivulla, koska hän syö niin paljon. Todella. Se kuulostaa epämiellyttävältä. Oppiiko hän siitä koskaan? Ei todellakaan. Hän näyttää nauttivan ruuasta liikaa välittääkseen. Voin samaistua siihen. Joskus ruoka on liian houkuttelevaa. Täsmälleen. Mutta on tärkeää kuunnella kehosi signaaleja.
Kyllä, maltillisuus on avainasemassa, varsinkin kun on kyse herkullisista aterioista. Onko sinulla koskaan ollut vastaavaa kokemusta? Ehdottomasti. Olen oppinut vauhdittamaan itseäni buffetissa. Se on hyvä strategia. Kyse on tasapainosta, eikö niin? Oppitunti 23. Elokuva-asetukset. Hänellä on paljon suosikkinäyttelijöitä ja näyttelijöitä. Se on mielenkiintoista. Onko hänellä suosikkielokuvalaji? Kyllä, hän katsoo joskus surullisia elokuvia, jotka todella painavat sydäntä. Ymmärrän miksi. Tunne-elokuvat voivat olla niin vaikuttavia. Täysin. Ne johtavat usein syvällisiin keskusteluihin jälkeenpäin. Pidätkö myös surullisten elokuvien katsomisesta? Joskus, mutta mieluummin komediat keventämään tunnelmaa. Se on reilua. Hyvä sekoitus genrejä pitää asiat mielenkiintoisena. Varmasti. On mukavaa tutkia erilaisia tunteita elokuvan kautta. Oppitunti 24. Globaalit yhteydet. Järjestöllä oli sidoksia kaikilla 6 mantereella yli 170 jäsenmaan kanssa. Vau, se on vaikuttavaa. On varmasti haastavaa hallita näin laajaa verkkoa. Ehdottomasti. Yhteensovittaminen niin monien kulttuurien ja säädösten kanssa on monimutkaista. Voin kuvitella. Mitkä ovat organisaation päätavoitteet? He keskittyvät kansainvälisen yhteistyön ja kehityksen edistämiseen. Se on jalo tarkoitus. On tärkeää tehdä yhteistyötä globaalisti. Kyllä, ja se vaatii ymmärrystä ja eri näkökulmien kunnioittamista. Täsmälleen. Yhteistyö on avainasemassa globaalien haasteiden ratkaisemisessa. Odotan innolla, kuinka ne jatkavat kasvuaan ja sopeutumistaan tulevaisuudessa. Oppitunti 25. Seikkailu odottaa. Seikkailussa kuulostaa heti täydelliseltä. En voisi olla enempää samaa mieltä uusien paikkojen tutkimisesta. Täysin. Tuntemattoman löytämisessä on jotain jännittävää. Oletko miettinyt, minne haluaisit mennä ensin? Kalistun kohti vuoria, rakastan patikointia ja raitista ilmaa. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Näkymien täytyy olla henkeä salpaavat siellä. Kyllä, ja nautin hyvän vaelluksen haasteesta. Entä sinä? Olen aina halunnut tutustua eloisaan kaupunkiin, joka on täynnä kulttuuria ja historiaa. Se olisi hauskaa. Kaupunkien energia voi olla niin inspiroivaa. Täsmälleen. Suunnitellaan seikkailumme yhdessä, se voi olla hauskaa. Oppitunti 26. Musiikkivalinnat. Entä saksofonin soittamisen opettelu? Kuulostaa tosi hauskalta. Tai ehkä haluaisit mieluummin kielisoittimen, kuten viulu tai sello. Olen aina ihaillut sellon äänen syvyyttä. Selolla on kaunis, täyteläinen sävy. Se voi todella herättää voimakkaita tunteita. Täsmälleen. Mutta saksofonissa on niin eloisa, pirteä tunnelma. Totta. Se sopii loistavasti jatsille ja tuo paljon energiaa musiikkiin.
Kummalla olisi mielestäsi helpompi aloittaa? Sanoisin, että saksofoni saattaa olla aloittelijoille helpommin saatavilla. Hyvä pointti. Ehkä minun pitäisi kokeilla sitä ensin. Oppitunti 27. Selkeä viestintä. Olen samaa mieltä. Olkaamme selkeitä ja sisällytäkää tarkempiin päivämääriin selvyyden lisäämiseksi. Se on hieno idea. Se auttaa kaikkia pysymään samalla sivulla. Täsmälleen. Se välttää sekaannukset aikataulujen ja odotusten suhteen. Pitäisikö meidän laatia sähköposti, jossa kerrotaan kaikki? Kyllä, korostetaan tärkeimmät päivämäärät ja tehtävät. Minä hoidan sen. On tärkeää kommunikoida tehokkaasti. Täysin. Selkeä viestintä on sujuvan yhteistyön edellytys. Kun olemme lähettäneet sen, voimme varmistaa, että kaikki ymmärtävät. Hieno suunnitelma. Tehdään tästä projektista menestys. Oppitunti 28. Hyvät liiketoimintakäytännöt. On tärkeää puhua ihmisille ennen kuin he puhuvat sinulle, varsinkin liiketoiminnassa. Olen samaa mieltä. Suhteiden rakentaminen on avainasemassa muiden tarpeiden ymmärtämisessä. Walton uskoi myös, että tavarantoimittajien hyvät tarjoukset tulisi välittää asiakkaille. Kyllä, läpinäkyvyys liiketoiminnassa rakentaa luottamusta ja uskollisuutta. Täsmälleen. Se luo win-win-tilanteen kaikille osapuolille. Oletko nähnyt esimerkkejä yrityksistä, jotka tekevät tämän hyvin? Kyllä, monet paikalliset kaupat keskittyvät yhteisön sitoutumiseen ja oikeudenmukaiseen hinnoitteluun. Se on rohkaisevaa. Se osoittaa, että eettiset käytännöt voivat johtaa menestykseen. Varmasti. Kyse on positiivisen vaikutuksen luomisesta. Oppitunti 29. Toiveet ja toiveet. Nuo toiveet ovat mielenkiintoisia, koska en haluaisi hukata niitä. Kyllä, on tärkeää saada kaikki irti siitä, mitä meillä on. En usko, että haluaisin miljoonia dollareita, jos se merkitsisi arvojeni menettämistä. Se on viisas näkökulma. Varallisuuden tulee tuoda vastuuta. Täsmälleen. Haluaisin mieluummin tarpeeksi elääkseni mukavasti ja auttaakseni muita. Minusta tuntuu samalta. Kyse on tasapainon luomisesta elämään. Kyllä, ja keskittyminen kokemuksiin aineellisten asioiden sijaan on avainasemassa. Täysin. Muistot kestävät kauemmin kuin omaisuus. Pidetään tämä ajattelutapa saavuttaessamme tavoitteitamme. Oppitunti 30. Ruokainnovaatiot. Illallinen tai jäätelökone voi vain ponnahtaa ulos koneesta. Kuulostaa futuristiselta. Kuvittele, kuinka kätevää se olisi. Säästäisi varmasti aikaa ruoanlaittoon ja siivoukseen. Kyllä, mutta maistuuko se yhtä hyvältä kuin kotitekoiset ateriat? Siinä se iso kysymys. Tuoreilla ainesosilla on yleensä suuri merkitys. Totta. Ruoan itse valmistamisessa on mielestäni jotain erityistä. Olen samaa mieltä. Ruoanlaitto voi olla luova ja nautinnollinen prosessi. Se on myös tapa olla yhteydessä muihin aterioiden jakamisen yhteydessä. Täsmälleen. Arvostetaan ruoanlaiton taitoa nauttien samalla moderneista mukavuuksista.
Oppitunti 31. Joustava johtaminen. Yhteenvetona voidaan todeta, että joustava lähestymistapa johtamiseen on välttämätöntä nykymaailmassa. En voisi olla enempää samaa mieltä. Sopeutumiskyky voi vaikuttaa merkittävästi joukkueen menestykseen. Kyllä, johtajien on reagoitava muutoksiin ja haasteisiin tehokkaasti. Oletko nähnyt onnistuneita esimerkkejä joustavasta johtamisesta? Täysin. Muutoksia hyväksyvillä yrityksillä on taipumus menestyä vaikeina aikoina. On vaikuttavaa, kuinka jotkut johtajat edistävät innovaatioita joustavuuden avulla. Täsmälleen. Ryhmän kannustaminen voi johtaa parempiin ratkaisuihin. Se on hieno pointti. Yhteistyö on avainasemassa kaikissa johtotehtävissä. Pidetään nämä periaatteet mielessä, kun kehitämme omia johtamistaitojamme. Oppitunti 32. Uusien ihmisten tapaaminen. Se on hienoa kuulla. Oletko tavannut kaikkia toimistossa olevia? En vielä, mutta olen tavannut jo muutaman työtoverin. Se on hyvä alku. Kaikkiin tuntemiseen voi mennä aikaa. Kyllä, odotan innolla yhteydenpitoa useiden ihmisten kanssa. Työsuhteiden rakentaminen voi vaikuttaa suuresti työtyytyväisyyteen. Täysin. On mukavaa, että työpaikalla on ystäviä. Oletko löytänyt samanlaisia kiinnostuksen kohteita? Kyllä, pari heistä nauttii patikoinnista ja ulkoilusta, kuten minäkin. Se on upeaa. Ehkä voitte suunnitella yhteisiä retkiä. Oppitunti 33. Business Essentials. Tuotteen tai palvelun luomiseen ja myyntiin liittyvät toiminnot ovat kiehtovia. Kyllä, ne todella ovat. Mitkä ovat mielestäsi liiketoiminnan tärkeimmät toiminnalliset alueet? Sanoisin, että markkinointi ja myynti ovat ratkaisevan tärkeitä tuotteen saattamiseksi markkinoille. Ehdottomasti. Mutta tuotanto ja asiakaspalvelu ovat yhtä tärkeitä. Täsmälleen. Jokaisen alueen on työskenneltävä yhdessä yleisen menestyksen saavuttamiseksi. Oletko itse ollut mukana näillä aloilla? Kyllä, olen tehnyt markkinointityötä, ja se on todella palkitsevaa. Se on hienoa. Kaikkien näkökohtien ymmärtäminen voi todella parantaa taitojasi. Varmasti. Se on jatkuva oppimisprosessi yritysmaailmassa. Oppitunti 34. Julkinen liikenne. Hienoa. Kuinka usein bussit kulkevat tällä alueella? Ne kulkevat yleensä 15 minuutin välein ruuhka-aikoina. Se on aika kätevää. Se tekee liikkumisesta paljon helpompaa. Kyllä, ja se auttaa lyhentämään odotusaikoja, mikä on aina plussaa. Pidätkö julkista liikennettä täällä luotettavana? Suurimman osan ajasta kyllä. Se on yleensä aikataulussa. Se on hyvä tietää. Käytän mieluummin joukkoliikennettä, kun voin. Sama täällä. Se on ympäristöystävällinen ja usein vähemmän stressaava kuin ajaminen. Täsmälleen. Suunnitellaan sitten matkamme bussijärjestelmän avulla. Oppitunti 35. Keskimmäisen lapsen näkökulma. Luulen, että pidän keskimmäisestä lapsesta, pystyn samaistumaan isosiskoni ja pikkuveljeni.
Se on mielenkiintoista. Keskellä oleminen antaa usein ainutlaatuisen näkökulman. Täsmälleen. Saan nähdä asioiden molemmat puolet, mikä auttaa minua sovittelemaan konflikteja. Se kuulostaa arvokkaalta. Onko sinun helpompi ymmärtää heidän näkemyksensä? Kyllä, ehdottomasti. Pystyn ymmärtämään siskoni vastuuta ja veljeni huoletonta asennetta. Sen täytyy kuitenkin olla tasapainoilua. Miten hallitset sen? Yritän kuunnella molempia ja neuvoa tarvittaessa. Se on kypsä lähestymistapa. Keskimmäisenä lapsena olemisessa näyttää olevan etunsa. Se todella tekee. Arvostan rooliani perheemme dynamiikassa.